Arvoisa puhemies, tätä lakia on odotettu jo pari vaalikautta ja se tulee olemaan todennäköisesti yksi kauaskantoisimmista, joita tällä vaalikaudella säädetään monellakin tavalla, ehkä tärkeimmin kuitenkin siltä osin, että se murentaa sitä siilojakoa, joka on pitänyt eri hallinnonalat ja eri ministeriöt erossa toisistaan myös aivan tietohallinnon tasolla. Merkitystä voi arvioida jo rahassakin. Pelkästään julkisen sektorin tietohallinnon kustannukset ovat Suomessa yli 2 miljardia euroa vuodessa. Ja valitettavasti tästä 2 miljardista eurosta vanhojen tietojärjestelmien uudistamiseen kulutetaan vain neljännes, noin puoli miljardia. Paljon pienempi osuus kuin yksityisellä sektorilla. Vanhoilla järjestelmillä ei nykyisessä tietointensiivisessä yhteiskunnassa vaan yksinkertaisesti pärjää. Joka tapauksessa on erittäin miellyttävää nähdä, että Vanhasen hallitusohjelmaan Smolnan neuvotteluissa saatu vaatimus julkishallinnon tietojärjestelmien yhteentoimivuudesta on otettu hallituksessa tosissaan. Hyvän esimerkin siitä, millaista potentiaalia julkishallinnon tiedonhallintaa uudistamalla on mahdollista saavuttaa, tarjoaa Ison-Britannian G-Cloud-hanke, jossa hallituksen tietojärjestelmät siirretään pilveen pois viranomaisten omista tietojärjestelmistä. Sillä ennakoidaan säästettävän 3,2 miljardia puntaa joka vuosi. Kuten esityksen perusteluista käy ilmi, julkista sektoria vaivaa samanlainen tuottavuusparadoksi kuin suomalaista teollisuutta vaivasi 80-luvulla. Tietotekniikkaa kannetaan sisään, investoidaan valtavia summia, mutta tuottavuus lähtee alas. Toisaalta meillä on paljon opittavaa tästä 80-luvun teollisuuden kokemuksista, koska siellä joissain tuotantolaitoksissa teollisuus harppasi valtavasti eteenpäin samaan aikaan, kun se toisessa laitoksessa laski. Ja kun mentiin tarkastelemaan, mistä tämä johtui, selittävänä tekijänä oli se, että kaikissa näissä laitoksissa oli uudistettu toimintatapoja. Ei vain tietokoneistettu vanhaa tapaa toimia, vaan kyseenalaistettu kaikki vanhat tavat käsitellä tietoa, hallita tiedon kulkua organisaatiossa. Julkishallinnon tuottavuuskehitys on ollut 2000-luvulla negatiivinen, jopa prosentin alaspäin joka vuosi, vaikka uuteen tietotekniikkaan tosiaan myös julkishallinnossa on laitettu 500 miljoonaa euroa joka vuosi rahaa. Ainakaan tuottavuusohjelma ei todellakaan ole purrut. Mikä tätä sitten selittää? Yhdeksi tekijäksi on sanottu niin sanottua siiloutumista. Jokainen ministeriö ja valtionlaitos ja kunta ja ties mikä muu on huseerannut omiaan, ja kun vielä mennään tähän yhtiöittämiseen, niin siellä myös yhtiöt huseeraa omiaan, eikä todellakaan, kuten ministeri esittelypuheenvuorossaan totesi, nämä järjestelmät ole keskustelleet keskenään, jolloin olisi saatu etuja. Ja on aivan varmaa, että kun tätä esitystä valiokunnassa käsitellään, niin sieltä eri ministeriöistä ja laitoksista tullaan sanomaan, että todella tärkeä ja kannatettava hanke, mutta eihän se vaan meitä koske. Koska ainakin minulle tätä palautetta on alkanut jo tulla. Myöskään kuntien itsehallinto ei saa olla este tämän hankkeen etenemiselle, eivät kunnat saa muutenkaan huseerata ihan mitä lystäävät, vaikka niillä itsehallinto onkin. Nämä tietyt normit, minkä mukaan esimerkiksi tiedonhallinta hoidetaan, on oltava yhteiset. Mikä tässä on sitten taustalla? Yksi syy on se, että tämä meidän toimialajakomme kaiken kaikkiaan on syntynyt aikana, jolloin tiedonhallinnan merkitys ei ollut läheskään niin suuri kuin se on nyt. Ja nyt kun tätä tietojärjestelmiä ja tiedonhallinnan kehitystä on yritetty ympärillä siihen päälle, niin se ei ole oikein istunut sinne, koska hyvin usein tiedonhallinta yrittää toimialojen rajat. Toisaalta myös Suomessa liberalisoitiin hallintoa väärällä hetkellä. Samalla tavalla kuin me liberalisoitiin pankkeja, liberalisoitiin finanssimarkkinat, me liberalisoitiin myös valtion laitokset ja kunnat. Annettiin niille paljon enemmän valtaa päättää omista asioistaan. Ja useimmissa tilanteissa tämä oli oikein hyvä asia. Mutta juuri silloin alettiin investoida tietojärjestelmiin. Ja ei ollutkaan sitä selkänojaa, jonka varassa oltaisiin pystytty sitten järjestelmätoimittajille sanomaan, hei, teidän on noudatettava tätä standardia, jolloin nämä järjestelmätoimittajat pystyivät sitomaan joka viraston rautaisilla kihloilla itseensä tekemään niistä riippuvaisia omista järjestelmistä. Meillä eduskunnassa on ihan tästä myös kokemusta omasta takaa.
Tähän on havahduttu vuosia sitten. Meillä on riittänyt strategioita, meillä on riittänyt ohjelmia. Johtavan tietoyhteiskunnan asemesta Suomea onkin voinut kutsua johtavaksi tietoyhteiskuntastrategiayhteiskunnaksi, jossa on varmaan hyllymetreittäin pystyy eri viranomaisten, hallituksen, kuntien tietoyhteiskuntastrategioita lukemaan. Valitettavasti kenelläkään meidän hallintomallissa ei ole ollut natsoja mennä sanomaan esimerkiksi toiseen ministeriöön, että hei, nyt teette näin. Meillä on ollut esimerkiksi tietoyhteiskunta vastaavaa pääministerin kansliassa viimekin vaalikaudella. Hän puhui hyviä asioita, hän kirjoitti hyviä asioita, mutta hän ei pystynyt määräämään ketään. Ja nyt on havahduttu siihen, että oikeastaan Suomessa vain valtiovarainministeriöllä on jotain valtaa muihin ministeriöihin budjettivallan kautta, ja sen takia on ollut luontevaa sijoittaa se sinne. Mä en ole aivan varma, onko valtiovarainministeriö kuitenkaan oikea paikka, en vaan keksi parempaa, koska valtiovarainministeriöllä on tietty kamreerimainen tapa ajatella. Siellä ei nähdä asioita investointeina, ne nähdään vain menoerinä. Ennemmin, jos pääsisin aivan tyhjältä pöydältä rakentamaan tätä, loisin matriisiorganisaation, jossa meillä olisi yksi ministeriö, joka oikeastaan hallinnoisi läpi muiden ministeriöiden tietohallintoa ja raportoisi suoraan pääministerille. Olisi valtaa sanoa muihin ministeriöihin, miten toimitaan. Toisen avaimen parempaan tiedonhallintoon tarjoaa julkisten tietokantojen avaaminen julkiseen käyttöön, joka usein perustellaan lähinnä siitä syntyvällä liiketoiminnalla, sen tuottavilla verotuloilla, läpinäkyvämmällä hallinnolla ja kansalaislähtöisellä siilorajat ylittävällä palveluiden kehittämisellä. Hyvän esimerkin tästä tarjoaa suomalainen Duunitori.fi, joka kerää työvoimahallinnon nettisivuilta aineistoa, ottaa kaupungin nettisivuilta kartat, yhdistää ne, ja ihmiset näkevät kartalta suoraan, missä tarjotut työpaikat sijaitsevat. Ja kun siihen yhdistetään vielä Helsingin seudun liikenteen, reittioppaan tiedot, niin nähdään saman tien, kuinka pitkä työmatka on, joka helpottaa työnhakijan päätöksentekoa todella paljon. Mutta tällaista palvelua ei kukaan viranomainen pysty tekemään yksin, koska siihen tarvitaan 3 eri viranomaisen tuottamaa tietoa, josta kaikki ei valitettavasti vielä ole avointa, vaan esimerkiksi tämä työvoimahallinnon tiedot joudutaan repimään sieltä nettisivulta suoraan. Mutta kaiken tämän lisäksi julkisen tiedon avaaminen helpottaa myös viranomaisten keskinäistä yhteistyötä, koska kaikki julkinen viranomaistieto on sen jälkeen saatavilla avoimessa standardoidussa muodossa. Olenkin pannut tyydytyksellä merkille Kiviniemen hallituksen ohjelmassa olevan tavoitteen, että tällä vaalikaudella luodaan edellytykset julkisten tietovarantojen avaamiseen yleiseen käyttöön ensi vaalikaudella. Mutta, arvoisa puhemies, tiedän, että vaalit alkaa kaatua päälle ja valiokuntien aikataulut ovat yhä pahemmin tukossa, mutta toivon ja luotan, että tämä esitys saa valiokunnassa ansaitsemansa ajan ja huolellisen käsittelyn.